Juu, eliks. 24 kiloinen lähti Itävaltaan pojille varakoneeksi. Niin mulla on nyt 8 kiloinen vulkkani kiinni. Ja se varmaan nyt jääkin kiinni sitten testikoneeksi mulla. Mä sitä 2 nosta enää jaksa laittaa kiinni, niin täytyy sitten taas ottaa uudet vertailutulokset, että miten tää seinä tämmöisenä tuuttaa sillä päätteellä. Otetaan ihan kaikki irti. Ja periaatteessa korkeimmat ei nyt kiinnosta, niin otetaan joku 16-18-20 Hz. Nopeat 3 mittausta. Mittari tuolla, perus. Ikkuna auki ja varmaan ovi auki. Helvetti, ovi auki tarvitsisi kyllä koittaa korkeammankin. Niin. No, mä otan jotain nuotteja ylös. Silloin parin 3 Hz välein ehkä tai jotain. Saa jotain dataa talteen. Ja sitten mä varmaan aloitan pienimuotoisen seinänmuokkauksen. Mä tulin nyt siihen tulokseen. Mä päätin tehdä semmosen pienen entrauksen, että toi taajempi passolevy, se siirtyy 40 senttiä taaksepäin tai vähän reilu 40 senttiä. Ja siihen tulee 3 vaakapassoa tällä ja näin lisää. Ja sitten mä varmaan pistän ton putken tilalle passo. Sitten mä olisin niinku 12-15 tuumasta suljettuna tai suljettu kotona. Ja toi yksi vulkkari 066. Ja katsotaan millaisia sillä ei soi. Ja sit mä alan askartelee tätä kabiinia. Sillä. Ehkä. Kabiini kasvaa pari 300 litraa lisää. Varmaan. Ehkä jopa 400. En mä tiedä, vaikea arvioida. Koteloon jää joku 1300-400 litraa jäljellä. Mutta joo. Otetaan nyt muutamat nuotit siitä ylös. Mittaillaan, niin on sitten jotain tuloksia mihin vertailla, kun tekee muutoksia. Siitä mittari. Ready, 16 Hz. Ja vetoja. Kyllä ei millään oikein jaksa siirrota irrottamaan passoja, mutta käymäänhän sen 12 halvan kiinni. Sillä on sitten niin paljon kivampi kokeilla kaiken näköistä, kun on enemmän tilaa joka suuntaan. Ja vähän kabiiniin lisää tilavuutta. Tuulahtaa paremmin. Tää. Sais ovi auki tuulahtaa toi 20 Hz kivammin, niin se olisi tosi kivasti. Joo, eli 12 passoa kiinni, niin kestää tehoakin paremmin tuonne malarille. Mitä? Kai siellä muuten teho menee perille? No kai siinä nyt kilowattipassolla sitten menee. Pitäkö oikein mitata teho tuolta? Kai sitä vois. Siinä meillä mittarit valmiina. Tässä on mini, jännite minimi. Sitten on sisäänmenovirrat. Eli siis molemmissa johdoissa oma mittarinsa. Heillä on saa asteikko, mitä molempia samaan aikaan todennäköisesti. Sitten on kajarivirto ja kajarijännite. Hertsiä täydet. Antaa mittareiden napata rauhassa. Eiköhän se siihen kerännyt mukaan. Milloinkaan takalevy muuten elää tuolla 1000 Hz?
Tänne näin. Ihan pieni värinä. Ei mitään pahaa. Ei tuntunut vuotavan edes yhtään. Tiivistä nauhoittaa kyllä paikkaansa. Oho! Ei se tipu kuin 11 volttia. Ihmeen pieni tiputus. Hyttysiä verran. 249 amperia ja 228 amperia. Eli niin, vajaa 500 amperia mennyt koneeseen. Aika tarkkaa on vähän vajaa 2 imppi ja aika tarkkaa on vähän vajaa 5 kiloa perille. Hyvä pääte on. Hän on hyvä kone. Ei kai siinä. Ja meillä nyt on tarpeeksi mittailu ja mittailtu, niin nyt voi hyvillä mieliin sitten rakentaa lisää passolle vielä. En tiedä, ei ole kyllä tämän päivän asia, eikä varmaan huomisenkaan, eikä varmaan tämän viikonkaan, että katsellaan sitten taas. Taka niin, tähän samaan videoon se tulee, niin te katselette 5 sekunnin päästä ja mä jatkan sitten joskus. Katsotaan kuites käy. Nyt kun kerran ruvettiin mittailemaan, niin otetaan nyt sitä vielä tääkin. Eli portti tukittuna, muuten sama setti. Ja mittaili samassa paikassa, samalla vauhdilla. Niin. Paljonko se portti sitten oikein siellä matalilla vaikuttaa? Kaikki pitäisi olla samalla lailla ikkuna auki, ovi kiinni. Toi ovi ei ole lukossa kohtaa. Noin. Se 16 hertsiä ja... Paljon. 18 hertsiä. Tähän tää putki vaikuta paljon mitään. 20 hertsiä. Niin siis toi putki vaikutti 20 hertsiä ja olet tepon vai? Kuulostaa kyllä ihan erilaiselta. Siis jännä liike, siis huomaako se kontrollia tekee? Liikeradat on nyt paljon. Iso, joo, sieltä tuli vielä lisää lukuakin. Isomman oloiset liikeradat ja kuulostaa vähän erilaiselta, mutta... Jotenkin niin portti olisi varmaan ihan kiva, mutta kyllä se on selvästi on lyhyt portti. Toisaalta ihan positiivista, että kävi näin. Niin nyt kun mä suurennan tätä koteloa, vähän pistän tähän 200 passoa kiinni ja soittelin mun porttia. Ei ole sitä refua sitten mitään ongelmaa. Tai sitten jos teho lisäilee ja tuntuu, että kontrolli ei riitä ja matalat ei riitä, niin täytyy sitten ruveta askartelemaan sitä isompaa porttia. Tai vaihtaa 2 passoa porttiin tai jotain, en mä tiedä. Sitten lisää ideoita. Eiköhän me tähän jotenkin saada 12 passoa ja riittävästi porttiakin mahtuu. Mutta... Joo, niin kautaan taas seuraavassa kohtaa. Tuli siinä aikaisemmin vähän lupailtua, että mä rupeisin seuraavaksi tota koteloon muokkaa, mutta pari päivää sitten koitin kuvailla vähän tukkatemppua tällä vielä ennen kuin mä rupean näkemään muutoksia, että on sitten jotain videoa mihin vertailla, niin siinä soitellessa sitten huomasin, että täällä on pikkusen turhan paljon löysää peltiä ympäri autoa. Niin päätin nyt sitten kuitenkin ottaa sen projekti. Tää on tää Hantinovion. Ihan patskana. No eiköhän, mä tuon vielä siis hitsaa, mutta ja oven alareuna läpsytti aika ilkiästi. Ja sitten vaikka mä ruuvasin oveen vähän kiinnikin näistä vanhoista ruuvireijistä, niin tää oven ulkopelti lepatti aika radikaalisti silti vielä. Niin mä nyt hitsailen ovet kuntoon ja ovipahvi korvataan varmaan ihan vaan 9 mm faneerilla, saadaan se tiiviiksi, ettei toi paine pääsisi resonoimaan ulkopeltiä niin hirveesti. Ja se siitä faneerissa saisi samalla jotain lukitusjuttuja, millä saisi oven pysyä paremmin paikallansa jäykkänä, ettei se rikkoisi itseensä enempää. Voi olla, että koitan laittaa vielä vakio-ovipahvia sitten faneerin päälle, mutta Hantin puolella ei ainakaan ole pakko.
Tuo ämyrikin lähtee tuolta, tai toi ämyrin paikkakin lähtee tuolta sitten. Kuskin olisi on kans vähän taistelun jälkiä. On lähtenyt täältä repeileen pikkusen. Toisaalta mä haluaisin kuskin olisi pitää ovipahvin, kun tää on ihan mukava, mutta voihan mä vaikka ovipahvista sahailla tän yläosan irti ja vetää tän vaan ruuveilla, että saa nää kahvat sun muut mahdollisimman helposti siihen sitten käyttöön. Joo, penkit on irti ja kojelauta on höllätty. Täältä löytetään vakio tuurilasin liimapiste. Se on täällä alhaalla, tää peltihän on, täällä kotelahan on ihan vetelä tältä kohtaa. Niin tuurilasin alareuna eli aika paljon. Tää on pikkusen kovempi tästä ylempää tää. Mikä nyt onkaan joku perhainen turvakotelo, peltikotelo tämä niin. Liimataan uusi lasi nyt sitten kiinni tähän kotelon yläreunaan. Plus mä vedän tänne 30 faneria. Tuosta on kojelaudasta pikkusen saatu soiroon ja täytyy vähän muokata näitä tuulilasien puhallussysteemeitä, tehdä tuohon jo kuuret reiät tai jotain. Mutta koitan tähän nyt ainakin 2 kerrosta 30 faneria. Tää tulee joku 20-25 senttiä niin kun syvät 30 faneri soirot saa tuohon noin. Keskelle tulee sitten yksi levy vielä enemmän. Tuo on pikkusen kaarella, en mä usko, että mä saan 30 faneria ihan tuohon muotoon taipuun, niin pääsee vähemmällä, kun mä vedän tästä näin yhden suoran 30 fanerin tuolta A-pilarin alta toisen A-pilarin alle, ja ehkä siihen toisen sitten mieluummin yritän ainakin saada sen toisen vielä sen päälle, ja sitten tänne keskikohdalle tulee yksi 30 faneri vielä väliin. Ja ruuvaa ne perkelee sitten tuohon koteloon kiinni, ja tuulilasi liimataan sekä tähän peltiin että niihin fanereihin kiinni, niin luulisi jäykistyvän jonkun verran. Mutta katsoin nyt sitten, kun noi ovet saa tehtyä ja tän saa tehtyä tästä. Jos mä joskus saan vielä kojelaudan takaisin paikalleensa. Sehän on nyt niin kuin siis irti. Suurin piirtein rattia ei jaksa irrottaa, ettei sitä kokonaiset uitettu pois, mutta kumminkii. Sitten mä saan sitten, kun saan tämän kabiinin kasaan, niin sitten soittuttaa pienet testimittaukset siitä, että paljonko kabiinin jäykistäminen tai ovien ja tuulilasin alareunan jäykistäminen vaikuttaa. Ja sitten kun siitä on vähän dataa, niin sitten lähdetään vasta suurentaan koteloa. Ja siinä vanhassa suunnitelmassa pysytään, että 12-15 tuumassa tämmöisenä nyrjänä. Eli yksi rivi lisää ja putki pois. Mitäköhän tästä nyt vielä sanois? Taas vaihteeksi muuten flunssassa. Sitten mulla on koko ajan kipeinä. Ei kannata pistää muksuja hoitoon eikä kouluun. Tulee kaikki taudet. Joo, eipä siinä nyt vielä sen ihmeempiä ole tapahtunut. Mä kuvailen sitten lisää, kun tää homma etenee tässä näin. Joo niin, vanha kunnon jamonpöntöt tulee, mikä helvetit onkaan ne. Olis nää jamo tuohon? Näistä tulee sitten meinaan uusi etupää. Jos mä jätän sen pelkän vanerin tuohon hantinoveen meinaan, niin mä laitan vaan tän sinne. No on yllättävän hyvä ääni, se ihan riittää ration kuunteluun. Jos mä kuskin oveenkin jätän vanerin vaan, sieltä mä pistän siihen pelkästään nää nappulat ja kahvat vaan siihen vaneriin kiinni, niin mä pistän siihenkin se tommosen jamanpömpeli. On helppo. Ja sitten näissä on se, kun kerrotaan nyt siitäkin vielä, kun näähän on pienet refleksipömpelit. Niin kun Bacho soittelee, niin käytännössä se kabiinin matalataajuuksinen paine pääsee hengittämään tästä refleksistä tänne takapuolelle, jolloin kartion eri puolilla ei ole paineeroja. Eli toi bassottelu ei sitten riko tätä elementtiä. Jos tämä olisi suljettu, niin se kävisi tämän elementin päälle. No niin kuin toi mikä, kun mä jouduin tonne jo kerran vaihtamaan ton hantin puolen midin, kun ei se kestänyt silloin vanhalla setillä. Niin meni ihan solomuun tuosta hantinovesta, kun soitettiin kuskinovi auki. Niin nyt kun pistää tommosen pienen refleksisatelliitin, niin se kestää ja kuulostaa ihan okolta ja on helppo ja yksinkertainen ja saa nopeasti pois tieltä, jos otetaan. Se on niinku pelkästään voittoa tommonen pikkupömpeli. Mitäköhän? Käy Zafirasta hyvä tulee. Mitäköhän tässä nyt teille sitten jo katsottavaa on, niin mä menen nyt sisälleen ja tyhjennän muistikortin tästä vehkeestä. Että nyt on sitten kyllä seuraavalla videolla nähdään edistymistä lisää. Pää.
Mä niin meinaa, sitten on meinaa kästiä, tekstiä, kaistiä. Että... heippa.